Terve kaikki. Unohdin tuossa laittaa ilmoitukset pois päältä, mutta nyt on nekin poistettu. Ne, jotka oli viime kerralla mukana, niin tietää, että jäätiin tänne Roidlikin linnaan taistelemaan viimeksi, mutta siellä ei ihan sitä menestystä niin tullut, koska ei tuntunut olevan sitä valmiutta pelata. Niin kuin tätä peliä pitää pelata, mutta nyt sitten paremmalla onnella. On täällä nyt jotain tulosta saatu jo aikaiseksi, mutta tästä oli jo napattu kaikki. Inventori näyttää nyt huomattavasti siistimmältä, kun mä oon tätä pikkasen järjestellyt. Kävin myös myymässä suurimman osan mun romuista pois. Lähinnä tuolla vielä sapuskaa jotain semmosia esineitä, mitä saattais pystyä käyttämään. Mutta katsotaanpa. Ja ne, jotka kuulee tätä taustahaukuntaa tuolla, niin yläkerran meni, naapuri meni sitten ja osti koiran. Se tuntuu olemaan aika nuorta sorttia, koska tuolla se haukkuu ikävissään. Mut hetkinen, missä meidän kaikki katsojat on? Pitääpä katsoa, pyöriikö se striimi ylipäätään. No, mainoksethan sieltä iskee ekana päälle, mutta en ole nyt kauan kestä. Sillä aikaa mä voisin tutkia tämän huoneen. Ja sieltä löytyy jotain priest ropesia. Talteen vaan. Tavaraa piisaa. Mulla on ollut tapana tässä kohtaa heitellä nämä turhat tavarat jo valmiiksi tässä. Estokki saa olla nyt siinä, ja minkäs mä löysin, Fine Pollaxe 200. Onks tästä mitään hyötyä? No sulle ehkä. 18-25. On tää pikkasen parempi, joo. Vaihdetaan se. No niin. Tää onkin ihan uusi alue. Tossa menee portaat alas. Tää pikkasen sniikata tässä, katsoa vähän, että millaista vihua täältä tulee vastaan. Jahas, siellä on vartijoita ja Acolot of Barat. No niin, katsotaan, miten tää lähtee tästä menee. Ai niin, taistelussa ei olla vielä. Tuosta löytyy joku hatchetti. No niin, sä voisit mennä murjomaan tätä High Priestia. Tuli tukena siinä. Frenzy päälle. Sitten hoidetaan ekaksi tää Priesti pois täällä.
kovaa settiä. No, katsotaan, miten tää tästä lähtee menemään. Semmosta. Sulla on endurance pikkasen matalalla. Taustajoukot vois. Se siitä priististä. Jaha, mun mielestä mä otin toi ilmoituksen pois päältä. Ihan pieni hetki mä käyn muokkaamassa, ettei häiritse koko aikaa. Joo, täältä on jäänyt pari kokonaan pois. Jees, no se taistelu meni ihan ok. Ja tavara on taas kun tavara talossa. Mitäs siinä on? Noi otettiin jo. Jaha, sieltä tulee lisää porukkaa. Mennään taas niikkitilaan. Let's see what lies this way. Päästään mukavan lähelle. Jaha, se lähtikin tulemaan nyt tänne päin. No eipä tässä yksi viho, ainoa vihollinen. Kaikki vaan kiinni. Jännä, että se rupeaa murjomaan tota mun paladinia aina ensimmäiseksi. Ja täällä on lisää näitä samoja ukkoja. Light, flame and sound. We'll keep to ourselves. Aha, teitä onkin pikkasen enemmän. Nyt pitää hieman miettiä. Taistelu päällä. Sä oot Priestess of Verat. Temple Guardian. Okei. Okay. No, tosta. Entsiä päälle. No niin, en tiedä mitä tapahtuu, mutta on mikki yhtäkkiä sulkeutu, vaikka virtaa pitäisi olla vaikka kuinka. Tavarat kantoon siitä ja... Tässä on joku huone. Ja sieltä löytyy ainakin tätä samaa kaliberia kuin aikaisemmin. A blade in the dark. Jaha. No niin. Melkein kaikki saatiin huoneen sen sisällä. Sä käyt kaatamassa tän tyypin tästä. The Flames of Devotion. Tosta käyttää. Royal Seeking! Nana!
Miksi? Vignaa! Sillä tavalla. Siinä vähän tommoista uutta spelliä voidaan käyttää. Lava. Siellä on vielä joku, mitä ihmettä, se oli vaan muuta. Kill them all! No, antaa palaa. Sillä tavalla. Mutta näillä on roinaa kyllä sen verran, että mä joudun varmaan tekemään uuden kierroksen. Käydä myymässä nämä roippeet pois. Mikäs siellä on joku kirja? Toinenkin. Tuossa pöydällä jotain. Tää näyttäis olevan lukossa. Lock difficulty 8 ja mechanics 4. No, siihen on vielä matkaa. Tarvittais aika monta leveliä, niin kun ton oven saisi tiirikoitua auki. Healthy-tilanne vielä ihan kohtuullisen hyvä. Ja tosiaan tässä striimin ulkopuolella tunnasi hieman näiden meletaistelijoiden aseita ja taikureiden staffeja parempaan kuntoon. Ja... Okei, no tää me saadaan tiirikoitua. Jes, se oli hyvä. Tunnasin näiden aseita parempaan kuntoon ja järjestelin noin quick itemit paikalleen ja... Nyt pitäisi taistelun, se oli jo pikkasen paremmin. Jahas, kukas sä oot? Ei taida olla vihollinen. Tää on uutta meikäläisellekin, niin mä nyt pikkasen luen näitä. No kysytään, olisiko siitä apua. No, katsotaan. Tässä on varmaan niin paljon asiaa, että tylsää lukea tämmöistä tekstitulvaa. No, katsotaan. Tarvitaan sille palvelusta. Hermostuneen oloinen tyyppi tuntuu olevan. Ja ollaan ystävällisellä linjalla, se on sopii meikäläisen luonteelle parhaiten. Okei, uusi tehtävä saatiin. Mikäs täällä on? Ilmeisesti tää ei ole varastamista, jos mä otan näitä. Sitten.
Potion of Minor Recovery. Aika paljon rahaa tuli siitä. Jahan siellä on taas näitä friistejä. Nyt taitaa olla vähän useampi vihollinen. Katsotaan taas pikkasen asetelmaa. Tämä voisi olla pikkasen lähempänä etulinjaa. Nappakuutosala mennään. They won't see me coming. Wow, teitä onkin aika läjä. Saas nähdä, onko tämä taistelu nyt yhtään järkevää tässä tilanteessa. Ei Frenzia, vaan tämä. Arcane Assault. Ne on ihan niin lähellä, että pystyisit. Discipline Barrage. No, käyttääkö se tämä vai ei? On tosta ja Divine Terror laitetaan tohon noin. Heitetään tommonen stakki tohon. Näitä mä en ole itse asiassa vielä järjestänyt, niin katsotaan. Hetki menee. Noin. Järjestän tohon noin, sitten sinä. Tohon. Sitä ei voi käyttää vasta kuin 15 sekunnin taistelun jälkeen. Thunderia tohon noin. Ja sitten sinä vielä. Flames of Devotion. Kauas nää pystyy laittamaan. Noin. Sitten katsotaan mitä tapahtuu. Wow. Sulta lähti niinku saman tien endurance attacks. Äkkiä lisää. Joo, pahoittelut, mun mikki ei jostain syystä pysy päällä, vaikka mä latasin tän täyteen. Ja ei tuossa pistokkeessa näy, että on mitään vikaa oleva. Taas toi vitsi nyt mykäkseni. Hetkinen, sä voisit auttaa nyt tällä Arcane Assaultilla täältä rynniviä sotilaita, noin. Sulla on käytössä tää Lay on Hands. Kinen, missä se mun Endurancen tarpeessa oleva ukko on? Tässä. Sitten paussi pois päältä ja toivotaan parasta.
Paitsi kyllä täällä meikäläisenkin tyypit ottaa osumaan aika pahasti. No niin, täällä taustalla on tää mun yksi taistelija. Sä käyt ton kimppuun ja sä käydät Second Windia. Ja sä voisit knokata nurin tän tyypin tässä. Wow. Ehtiiköhän toi Endurance vaikuttaa? Näyttää huolestuttavalta. Ehti se onneksi vähän, mutta uutta osumaa tulee. Nyt pitää kyllä keskittää kaikki spellit. Samuriot ja kaksi. Eiku hetkinen, sä oot tossa. Samuriot tätä vihollista nyt tässä. Huomatkaa, että kun tää on tän selän takana, niin tästä tulee pientä flänkkibonusta. Se on aina. Taistelusta ei saa koskaan irtautua, muuten tulee ilmaisia osumia viholliselle. Sä käyt myös tän kimppuun tässä. Ja nyt on ilmeisesti taistelu kulunut sen verran aikaa, että mä pystyn käyttämään tätä skeletonia. Vai enkö vielä? No, odota hetki. No, nyt sieltä jo yksi meni tajuttomaksi, mutta no, tässä on nyt silti ihan kohtuun hyvä tilanne. Ei hitto, ei tää sittenkään kovin hyvältä näytä. Voi perkele. Disiplin kaikki loitsut on mennyt jo. Sulla on kans näitä luurankoja. On kyllä vahvoja vihollisia pyrkiä, täytyy sanoa. Tää on Crucible of the Soul. Ja sä voisit käydä tän kimppuun tässä. Saas nähä. Ei oo mitään jäljellä. Ai. No, pitää vaan suunnitella paremmin kyllä seuraava taistelu. Forth to battle! Just näin. No, eiköhän odoteta suosiolla ladattu peli, koska ei tästä tuu mitään, kun jokainen taistelija vaan kaatuu. Tai ehkä toi on vähän liian rankka alue mennä.
Niin, sitten uudestaan tämä alue. Joo, joo, joo. Täältä vielä uudestaan. Tähän sen sijaan tässä pienessä huoneessa. Tämä taitaa olla itse asiassa se keskiaukeama, mistä... Keeping an eye out. Aluksi koitin tulla sisälle, mutta siinä oli niin monta vartijaa, ettei ollut mitään toivoa. Täällä ei kai mitään sen ihmeellisempää ollut. Jaa, siinä oli noin paljon rahaa. Katsotaas mitä itemeitä mulle on kertynyt. Hillitellään ja kaikenlaista. Jaa, siinä on aika hyvä kahden käden miekka. Nää varusteet. Vakio tämmöset voi heittää kyllä romukoppaan. Mä mieluummin käytän noita yhden käden aseita, kun ne on... Parantaa tarkkuutta, kun ei oo mitään kilpeä kädessä. Kato, siinä on heavy armor. Käviskö tää jollekin? Ja sä saat nyt paremman armorin. Mitäs oliks mulla... Tää hahmo taisi olla aika... No sillä on vaan 7 armori. Saat siitä nyt pikkasen paremmin. Nää voi heittää saman tien pois. Mulla on tässä tommonen grappling huuko, joka on... täynnä liikkumista varten. Fine. Joo. Noin mä järjestän myöhemmin. Tää roidaan kun kertyy ihan pirusti. Näitä quick itemeitä mä en oo itse asiassa vielä opetellut hirveästi käyttämään. Laitetaan tommonen. Mun ei tuli ihan soturilla. Joo, siis nyt mä en ymmärrä. Mun mikki vaan sammuu itsestään koko ajan, että saa nyt nähdä. Tuleeko tässä kommentoinnista yhtään mitään? Nyt pistän siihen varmuuden vuoksi virta johon kiinni, mutta ei pitäisi olla ainakaan siitä kiinni. Hetki pieni. No niin. Se on se tavaroiden järjestelemisestä. Linnan sisällä mennään, mutta... Saas nähdä, onks tää porukka vähän liian köykänen vielä tässä vaiheessa. Oh, siinä on nyt toi partia noin lähellä. Mä ajattelin, että tuolta ois päässyt kiertämään.
seiniä pitkin, mutta katsotaan tuleeko taistelu. Keep an eye out. Todennäköisesti tulee. Ei, nyt se lähti pois. Joo, tossa on tätä porukkaa ihan virusti. Vau, nyt se huomas. Tähän tää yksi sankari juoksenteli tossa noin kaukana. Kuinka paljon porukkaa tuolta nyt oikein tulee? No, kaikki kimppuu vaan. Kaussia päällä ja... Se mahdollistaa, että tässä ei pysty niinku suoraan kohdistamaan niitä spellejä omaan taistelijaan. Vaan pitää aina valita tämän taistelukentän. Jaha, sä oot nyt aika huonossa jamassa. Ei tääs tollanen, no tää punainen tarkoittaa sitä, että tää mun spelli osuis myös omiin. Tee nyt auta maksaa, tai... Jaahas. No, se siitä sitten. Sä voisit... Holy power, create the zone of divine, increase the might and resolve, okei. Okay. Onks taistelu... Tohon noin pari luurankoa. Tulkaa siihen saamaan mun soturia. Sä saat flamea. Noin. Tässä on joku. Koko porukka valitaan. No, välittää yksi. Menkään. Ai? Sännys sitä. Ei oo mahtavaa. Mitä apuks toi haulikolla toimii yks taistelija? Aika koominen. Mut se taistelu oli siinä. Mun nyt meikäläisen... Porukka on kyllä niin rapakunnossa, että... Camp. Te otta kaikki damage reductionia. Pistetään leiri keskelle linnaa. Levätään porukka kuntoon. Jees, mut se... Taistelu meni pikkasen paremmin kuin edellinen. Sehän mulla on ihan... Ai niin, tossa on toi tavarapaljous taas vaihteeksi. Mut sehän tässä on tosiaan avaintekijä, että laittaa näille taistelijoille näitä spellejä tänne pikavalintaan, kun aikaisemmin ei tullut käytettyä juuri ollenkaan. Crucible of the Soul. Toi puuttuu tosta.
sulla on täällä ihan mukavasti taikoja. Ray of Fire. Heitetään tollanen tonne. Ja onko sulla muuta kuin toi vihollisen kaataminen? No. No nää on käytössä jo. Sitten. Level 1 spellit. Barbs of Condemnation. Ja tuolla pystyy vaan pelottelemaan. Tuolla, tää on itse asiassa ihan hyvä. Täällä pystyy pysäyttämään vihollisen. Tees kakkoslevelin taikoja. Circle of Healing. No tää on ihan hyvä olemassa. Repulsing Seal. Mikäs tää on? Prone for 8. Just. Instill Doubt. No kokeillaan. Näin hyvä kun tiedä puolikaan näistä taioista. Divine Mark. Burn Damage. No kuulostaa hyvältä. Noni. Sitten mennään. Tai itse asiassa tallennan tämän uudestaan tähän kohtaan, koska tämmönen säätäminen, jos sattuisi kuolema korjaamaan, niin turhaa touhua. Onko tää nyt kaikki tutkittu? Okei. Siinä on portaat. No, sinne varmaan mennään. Sitten otinko mä tosta sen yhden esineen? Joo. Dungeons. Tällä taustauvat nyt on suht pitkiä, jos vertaa vaikka PCC, mutta ottakaa vaikka hyvä sarjakuvalehti siihen vierelle, niin voitte aina pari sivua lukea tän aikana. Mikäs tossa? Ovi aukes. Mikä? Enemy spotted ghoul. No sellaista jotain pieniä otuksia tuolla alhaalla näkyy olevan. Mennään nyt hetkeksi sniikkitilaan. Wait. Flame and sound. We'll keep to ourselves. Tänne päin se oli kovasti tulossa, mutta ei ainakaan vielä. Tuolta löytyi mukavasti rahaa. Ja siinä on. In memory of TAC. Sillä tavalla. Tainnut ennenkin lukea tommosen taulun. No, katsotaan, mitä nämä gullit tekee. Wow, teitä on aika monta. No, katsotaan. Hetkinen, etulinjassa. Siinä. Barbarikin jälsii tai kaksi. Sä voisit heittää tämmönen, mikä Fan of Flames. Okei, okay, no se ja polttais näitä muitakin. Mitäs muuta? Rolling Flame. Minor Missiles, olisiko nää turvallisempia? Siellä on aika monta immuniteettia tällä Revenant Vesselillä. No hei tässä. Toitsu vaikka tähän tyyppiin. Ja sä voisit käydä tämän kimppuun täällä. Sulla oli näitä kivoja loitsui. Days.
se on vähän niinku hämmentää tai... Katsotaan taas. Katsotaan se tohon. Tällä... Tää on ainoa hahmo, joka on muuten vahva, mutta sillä ei oikein mitään loitsua. Level 1. On siellä toi luuranko ja... Mikä Thunder on? En tiedä mitä tällä tekee, mutta kokeillaan. Ja sä voisit laittaa Flames of Devotion tähän etumaiseen kaveriin. No. Kohdistan nyt se siihen, hemmettikö. Anta nyt typerää. Välillä se osaa ottaa ton, no niin. Sitten taistelu eteenpäin. Pistetään tohon paussi. Et sä voit nyt te... Mikä? Divine Mark Burn Damage. Kokeillaan, miten tää menee. No ihan hyvä ilmankään. Paitsi että nyt pitää huolehtia tän kaverin staminasta. Minor missiles, no kokeillaan uudestaan näitä. Tulkaa sieltämään nyt. Mitäs sä siellä patsastelet, käy kimppuun vaan. Ja sä voisit pyörä tätä revenanttia. Noin hyvä. Paitsi että nyt mun velho kyllä kärsii ku... Pikku takaiskun tässä. Ehtisiköhän se heittää tällaisen tähän. Ei. Nousitte vaan kaikki. Murjomaan tätä tyyppiä tässä. We gotta take better care. Ovelasti ne vaihto paikkaa pilviä. Noin sitten enää yksi. Ei tämä nyt ihan optimaalisesti mennyt, mutta ainakin voitto tuli. Sielläkin on jotain memorialisjuttuja. Mikä Vessel Flash? Kill them all! Mitä ansa? Ai! Kaksi tyyppiä tajuttamaksi. Onneksi eivät nyt sentään kuolleet, mutta pois mun velho, voi juman kautta. Ei nyt onneksi ihan, mutta... Vai hetkinen, kuoliko? Mitä tässä nyt tapahtuu? Tuo oli ilkeä ansa, joo. Tässä pitäisi nyt ehkä... Mä kokeilen, jos kämpingillä saa... ...ton yhden tyypin elvytettyä, vai kuoliko se kokonaan? Vaikea sanoa. No ei sentään, kyllä se vielä hengissä on. Muistaakseni mä sen verran luin tästä taistelutekniikasta, että jos se on ihan nollilla, ettei ole helttiäkään enää, niin sitten yksikin osuma tappaa siinä kohtaa. Mut joo, parit leirintätarpeet meni siinä, mutta onneksi mulla oli niitä maksimimäärä. En tiedä, onko näillä memorial-taululla jotain merkitystä, mutta... Mitäs täällä on? No niin, no totta kai sielläkin oli ansa. Voi hyvää päivää. Tehdään tässä nyt tämmönen pieni huijaus ja... Mä lataan tää äskeisen save ja sitten yksi tyyppi saa mennä ton ansan purkamaan tuolta.
Onkohan se nyt naurettava, että pari vaivaista ansaa vetäisi kaksi leirintä. Kaksi leirituri settiä pois käytöstä. Kovin olette hiljaisia katsojat tänään, että mitä siellä tapahtuu. No niin, kenelläkäs mun hahmoista on paras mekaniks? No sulla on 0. 3. No, se on sitten tämän kaverin varassa. Ansa laukes, mutta mitään ei tapahtunut. En tiedä, oliko se ton mekanikskyvyn ansiota, mutta... Tässä on kaiken maailman tavaraa taas. Tämä äsken aukasin jo. No se sitä alueesta. Trap Mrs. Durance. Okei. No ehkä se oli sitten vaan tuurista kiinni, että se onnistui välttäväänsä. Minnekäs sitten? Tuolla on taas tommonen revenantti. A blade in the dark. Hetkinen, mikä siinä on? Hidden object found Durance. Okei. Okay. Voi voi. Älä tuu pihu tänne päin. Antaa ensin tää mun hahmon palautua. Joo, siinä oli joku ansa, mutta... Antaa ton revenantin nyt. Oho. Missäs tää kävi kääntymässä? Äsken mä en ottanut valita sitä mun porukkaa. Olisiko tää lukko mahdollista tiirikoida? Hyvä. No, aukasa. Sillä hassu tilanne, kun kaikki ei ollut stelttinä äsken. Nice and quiet. Parempi nyt mennä tällä hitaasti, että selviää tää vihollisen vahvuus. Pystyisikö en tonne viemäreihin mennä kävelemään? Näköjään pystyy... Jaha, se revenantti näkee meidät. Älä tänne huoju. Yksin toi olisi tietysti helppo hoitaa, mutta se houkuttelee tietysti kokonaisen laumat. Aina kaivoin näköjään pystyy hypätä. Pitäisikö mennä? Are you sure? Mennä.
Mihin mä oikein päädyin? Tässä mennään janossa koko porukka. Tää taisi tulla tänne linnan ulkopuolelle. Otetaan sniikki pois. Jotain susia täällä nyt saattaisi tulla vastaan, mutta tämä vilkaista vähän karttaakin, okei. Dungeon Sewer. Kovasti tekisi mieli mennä siihen portille haastamaan se koko vartiokaarti, mutta se vaatisi kyllä näitä tämän porukan kykyjen maksimointia ja osaamista. Light, flame and sound. Hetken matkaa stelttinä. Joo, siellä on heti Raidlikin vartijat. Olisi mulla tietysti esimerkiksi jouskareita, millä mä voisin härnätä noita kauempaa ja tapella tässä sillalla, mutta palataan takas sinne viemäreihin. Niin kuin näkyy, mä oon infuusan tulella mun suurimman osa aseista. Tekee paljon parempaa damakea. Hetkinen, oliko siinä jotain? Tääks nää nyt osaa kävellä tonne? Noni. Joo, pahoittelut, taas mun kuuloke sammu. En tiedä mistä syystä. Viemärit tuntuu jotenkin turvallisemmalta kuin tuo linnan vartiokartta. Näistä Revenantin kimppuu. Ja siellä on taas gulleja. Wow, mä otin vahingossa paussin pois päältä. No, ei se mitään. Fan of Flames. Läpäs teen nyt näin, että kävelin täältä taustalta. Ei kun tähän sitten kävelin täältä. Ei pysty. Jaha, no siinä tuli taistelu. No ei se mitään. Rolling Flame vai hetkinen? Joo, nää tekee hyvää damagea. Tosta noin. Ja sä voisit laittaa hetkinen Stack for 12,5 sekkaa. No, jonkun näistä vois jo jähmettää, vaikka sut. Sä et pysty käyttämään tämmöstä Thunderoldia. Flames of Devotion. Tuohon samaan tyyppiin. Noin, hyvää tulosta oli. Nää tulet antakin mukavasti damakeen. Arcane Assault. Tuohon kohtaan. Jes, se on aika hyvä isku. Sä voisit työdä nurin tää yhden vihollisen täältä.
Ahaa, se oli siinä. No niin, porukka kasaa ja mitäs kivaa teillä on myytäväksi. Tuolla kyllä tuli käytyä jo. Siellä on mikä Black Ooze. Ah, ilmeisesti se huomasi meidät. No ei maha mitään. Kimppuun vaan. Se damage ottaa mikä viime limaste onkaan. That's not very helpful. Semmosta. Silver Fenning. Okei. Okay. Taas tarvii tiirikoita. Oliko mulla on tää yksi tiirikointitaitoinen porukassa? Unlocked, hyvä. Wow, siellä on heti luurankoja vastassa. Mut tää tyyppi menee nyt sneakiksi. Ah, no se taistelu alkoi saman tien. Mä aina välillä mietin sillä, että kun menee taisteluun, niin olisi tämmöisellä velholla aina hyvä avata peli menevällä lähellä ja sitten heittää jotain flameja sinne niiden niskaan. No, mutta ei tässä pitäisi olla, jos tuolta nyt muista huoneista ryntää lisää luurankoja, niin antaa näitten tulla tänne, koska tässä on enemmän tilaa tapella. Lähden sieltä aika, mutta luuranko on sorjuu. No siinä vähän ovat. Tää mun yksi tyyppi hyökkää tossa aika rivakasti tuon rivakkaa tahtia. Wow, sieltä tuli jotain. Black Ooze käy kimppuun. Tätä murjomaan sillä tavalla. Täällä mun kaikkein vahvimmalla soturilla on kaiken maailman vammaa tossa, vai itse asiassa taitaa vaan joku murtuma. Mut ei se nyt hirveesti näitä tahtia haittaa. I can do that. I can do that. That's settled. Unlocked, yes. Mitäs täällä? Lukossa oli, mut tyhjää täynnä. Few bloodied fingernails. Verisiä sormenjälkiä. Tai itse asiassa fingernails. Ei mitään sormenjälkiä vaan. I can do that. Kynsiä. Jahas, kukas sä oot? Get me out of this cell, please. I can do that. Ah, eli Mechanics 3, mutta lukko on 5. Voi juman kautta. Animancer has the key, okei. No, hyvä tietää. Pengotaan vähän paikkoja, jos se Animanceri löytyy täältä. Voi ei, siinä oli taas ansa. Missä se revenantti on? Jossain tuolla edessä varmaan. Hitto viekö, ja mun ykköstaistelija romahti noin pahasti. No, taistelu on ilmeisesti jo käynnissä, joten tosta noin Second Windia ja... A blade in the dark. No, siellähän se otus on. Sä on melkein kuollut jo mun kaukoaseisiin ennen kuin pääsee lähellekään. Ei oo totta, siinä oli taas ansa. No. Eipä toivottavasti tilanne huono on mitenkään, että... Ja itseasiassa mä pystyn tässä
Eikös täällä ollut näitä parannustaikoja? Katsotaas. Holy power, friendly aura. Mun mielestä täällä oli... Otetaan tuohon ton Concentrate Groundin tilalle jotain muuta. Onnistuukohan se parantaminen vaan taistelun aikana? Luulisin nyt, että tässäkin pystyy helttiä jakamaan. Vaikka se jollain täällä mun toisella hahmolla. Ei. Näköjään nämä spellit ei palaudu. Pitää ilmeisesti levätä aina välissä, että niitä tulee lisää. No, antaa olla, on toi heltti tilanne ihan hyvä. Kääntää tästä. I shall be quiet as a calm sea. Oi joman kautta. Kyllä tää nyt pitäisi arvata, pitäisi aina lähettää tiedustelijaa edeltä. Nousehan ylös siitä. Nyt tälläkin on. Tuohon tuli jalankuva, niin olisiko se, että nilkassa jotain vikaa. Tuossa on taas tuommoinen ikkuna. Ei siinäkin ole ansa. No siellä on taas tuommoista Black Uusia. Morjesta, Ruusun Maria. Charmed. En ole itse asiassa. Olisikohan mun jollain hahmolla se, kun mä oon vasta tänään ensimmäistä kertaa alkanut tutustumaan, että millaisia loitsuja näitä löytyy. Ja näähän on ihan avaintekijöitä taisteluissa, että... Crucible of the Soul. Täällä on niinku jokaisella taistelijalla on niinku näitä loitsusettejä, mistä pystyy valitsemaan, mutta näillä on rajallinen käyttömäärä. Charmed olisi kyllä aika kiva. Katsotaan spellit. Tässä on ykköstaso, kakkostaso. Täällä on paljon tämmöistä tulipohjasta taikaa. Tää on kans mun spell, tai näitä velhoja. Täällä on joku, tällä pystyy laittaa armorit taistelun aikana. Barbs of Condemnation. Mikäliä. Divine Terror Halt. Holy Meditation. Tossa on itse asiassa Restore Minor Endurance, mutta se on ainoastaan tuota Enduranceä koskee, eli ei tota, tai joku Withdraw, Invisible for 25 sekkaa, aika kova. Toi näköjään vaatii sen verran leveliä, että mä en pysty vielä sitä käyttämään. Mut joo, toi Priesti on ollut kyllä loistava löytö, että sillä on hyvät. Hyvät spellit. Mutta te menette nyt kaikki steltiksi. Leino. Ja sinä laitat. Katsotaan, mikä näistä on tehokkain. Ainoa ei mulla toisaalta arkeen assaulttia löytyy, mutta laitetaan tätä Rolling Flamea. Mä haluan kokeilla, miten tää toimii. Navaru Beyond City! Jaa, okei. Okay. No, se meni ohi. Ainakin mä olettaisin, että se olisi onnistuessaan osunut. Jumman kautta mitä otuksia on tuleva kuin paljon. Tässä pitää nyt vähän miettiä. Ray of Fire. Katsotaan. Lava.
Ja hyvä damage. Sitten perään arkeen assaulttia tohon noin. Säädet. Frenzit sieltä ja... Käy tän kimppuun. No, mitä nää oikein jököttää paikoillaan? Divine Mark. Okei. Okay. Okei, heitetään tohon tommonen. Ally Endurance juttu. Noin. Mä tuli toi kolmas mönjä tuolta ostalla on niin iso, että... No niin, sitten kaikki tänne. Tämän puolta. Sillä tavalla. Hauska vihu toi meni. No kieltämättä joo. Nyt alkaa olla heltit siinä mallilla, että pakko opetella miten se parannus tehdään. Tai tässä pitäis ehkä leiritulet yrittää pikkuhiljaa. On mulla vielä kaksi kertaa pystyn lepäämään. Abilities. Holy Radiance. Armor of Faith. Restore Minor Endurance. Ei mulla muita näköjään oo tuolla. Prayer Against Fear. Okei. Okay. Immunity Frightened. Margrin's Fire cast light in dark places. Heitetään tähän kohtaan tota... leirinnät. Tää on jännä, että mä en pysty näille kahdelle muulle hahmolle, mun papille ja sitten tälle mun kaukotaistelijalle, niin laittaa minkälaisia vuonuksia tästä repäämisestä. You know, there are accounts of watches in all of the regions I've visited. If the adventuring life doesn't work out for you, you can always read souls for coin. You give people advice. Onpas tällä möreän miehekäs ääni tällä kanalla. Whom they should duel for past offenses. Voisi sanoa vaan, että suu kiinni. Tai pidetään mielessä. Tai vaan iloinen, että sä pidät tätä huvittavana. Katsotaas, mitä se tohon vastaa. Okei, se on... He yritti vaan nostattaa henkeä tuolla puheenvaralla. No. Rest ja save on aina tämmönen, vaikka se ilmeisesti heittääkin autosave joka kerta, kun... lepää. Mikäs tää mestä on? Pitäis löytää se yksi kaveri jo. Siltä sais avaimen. Täällä ei oo mitään. Noni, mitä mä sanoin? Silloin kun mä menin tosta seinän viertä, niin ei tullut mitään ongelmaa. Mutta tämmöisten piruikkunoiden luona aina jonkunlainen ansa. Mitäs muuta? Mä enää muista käviks mä näissä kaikissa paikoissa, mutta tosta löytyy ainakin rahaa. Lisää tavaraa. Tuolla vaan toi selli. Pitäis kattoo karttaa. Aika monessa paikassa tullut käytyä, joo. Joo, just näin. A gift if the Aethasian doesn't wake up. Pitäis ehkä antaa näille mun
hahmoille vähän sen tyyppistä skilliä, että ne osaisi varoa näitä, kun tuntuu, että joka välissä on jotain. Noniin. Party liikkeelle. Tästä ei kyllä taida päästä minnekään uudelle alueelle. Pitää ne mennä tuonne ylös takaisin. Hetkinen, tässä ei ole mitään. Tuonne yläkertaan. Mutta se tässä pelissä tuntuu olevan, että jos yrität sniikata vaikka jonkun vihollisen kimppuun, niin tietokone on siitä pöliä, että kun annat sille käsky hyökätä vaikka tuommoisen mustan liman kimppuun, niin se hyökkää siihen kohtaan, missä se vihollinen oli sillä hetkellä, kun annat käskyn. No, mutta tutkimaan vaan tätä linnaa sitten lisää. Että viimeksi tosin tuli turpaan täällä yhdessä huoneessa, kun tänne päin mentiin. Joo, nyt siellä on taas näitä akolyteja. Tässä jotenkin nyt ryhmittää, että tää on jotenkin järkevämmin tää mun porukka. Katsotaas. Formation. Jos sä olisit enemmän tässä niinku tukemassa tätä etulinjaa ja te olisitte enemmän täällä sivummalla. Kaukotaistelijat. Tai itse asiassa vähän täällä niinku taajempana. Antaa olla noin. Jätitilanne ei mun yhden saturin kohdalta niin hirveän hyvä oo, mutta katsotaan. Nyt tää näyttää ihan hyvältä tää muodostelma. Paitsi että mä haluaisin tavallaan tämän soturin nyt enemmän tähän etulinjaan. No nyt se huomattiin. Mut ei se mitään. Nyt on täydet spellit taas ja heitetään tommonen Rolling Flame aluksi tohon tän tyypin suuntaan. Se osuu aika moneen viholliseen. Sitten mä itse asiassa taisin raapasta vähän kyllä omaakin vihollista siinä, mutta sä voisit heittää tälle yhdelle stukin. Tosta. Ja sitten tää kaveri voisi mennä kimppuun sitten, kun se on jumissa. Ray of Fire. Nämä misaalit vois lentää aina sulle just loitsiminen kesken. Nämä pitää odottaa heitä. Sillä. Yes. No. Ekaks sä otat Second Windin tosta. Sitten uudestaan tämmönen Rolling Flame tähän suuntaan. Aika hyvä mahdollisuus osua. Oi, nyt tulee osumaan.
velhon tosta, mutta joo. No, pitää yrittää. Ei ollut ehkä niin fiksua laittaa sitä etulinjaa. Divine Mark. No, burn damagea tulee aika kivasti. ...69% osuma tähän tyyppiin, no kokeillaan. Wow. Yksi miss, 4 grace, 5 hit tuli toissa, kun joku kana käytti jonkun spellin. Eli yksi meni ohi, 4 tuli jotain critical hittiä ja 5 tavallista osumaa. Ei huono. Mitäs sitten? Sä otat ainakin Second Wind. Sä oot edelleen Frenzy, missä sä oot siinä. Ja sä lyöt tätä vihollista. Noin. Mut mitäs sä sitten? Onkohan aikaa kulunut jo sen verran, että mä voin heittää tänne luudangot? Kyllä. Niistä on aina pikkasen hyötyä. Ja sä voisit kaataa tän ison pilun, jos vaan onnistuu. Peli itseasiassa vähän hidastui, kun oli niin paljon actionia samaan aikaan. Hetkinen. Pystyykö sitä käyttämään itteensä? Ai ai, nyt ei näytä kyllä hyvältä. Miksi mä pystyn valitsemaan mitään? Mä en nyt jostain syystä pysty... Siellä on mun porukka on joko stakissa tai days tai jotain muuta. Ei hyvältä näytä. Tää on haastava kohta. Hitto kun vihollisetkin paranee siellä koko ajan ja... Oliko sulla mitään kivaa jäljellä? Ei muuta kuin tää parempi. Ja saman tien rupes tulee osumaan niin paljon, että... Käytäs nyt se Second Wind. No ei, tän sä kerän. Just näin. Instill doubt. Ei, tossa on vielä niin monta vihollista, ei tässä on mitään jakoa. Semmosta. Pitää ottaa uusiksi. Tän huoneen kun sais putsattua, niin sitten uskois, että pärjäis myös niille linnan pihalla oleville sotilaille, mutta täällä on kovaa porukkaa. Kun se tossa on huono puoli, että jos mä jätän noin mun velhot tonne takajoukkoihin, niin tulipallot osui myös omiin.
Charmed olisi kyllä ihan loistava tähän tilanteeseen. Se vois hetken pois mun ei olisi hetkeen mun harmina ja hakkaisi noita vihollisia. Tässä ei ole hirveästi tilaa, että pitäisikö mun ottaa käynnistää taistelua ja sitten ottaa pakkia tonne. Okei, okay, High Priestess on se nyt siellä. Täällä ei ole mitään uusia loitsuja. Eiku hetkinen, mikä on Watcher Abilities? Ah, no se on vain tää Crucible of the Soul. Vai oliko tuolla kakkoslotissa jotain ihmeellistä? Ah, no niin. Mä voin tuosta valita just, että käyttääkö se jouskaria vai miekkaa. Otetaan nyt miekka vaihteeksi, kun mä oon sitä terästänytkin. Mut tällä mä nyt yritän avata pelin niillä tulijutuilla. Tosta eka Rolling Flame. Tohon suuntaan. No. Sä laitat... No niin, no osuhan se. Just tätä mä oon aina hakenut, että sais niinku pienen etulyöntiaseman tähän taisteluun, että heittää ensin joku spelli sinne, joka vahingoittaa vihollista. Ja ton nyt pitäis osua ainakin noihin kahteen. Sitten. Sä laitat... Divine Markin. Tähän kaveriin. Sä taistelet jollain Fine Pollaksella, vai mulla on Battle Axe Medium Shield. No, me ei mieluummin tuolla Battle Axe Medium Shield -yhdistelmällä. Sitten. Barbaric Yell. No, tää ei vaikuta kuin lähietäisyydeltä, no sit mä käytän sitä vielä. Ja sitten käytetään tätä. Menikö se nyt päälle? Noin. Hitto, sieltä tulee kyllä paljon porukkaa. Rolling Flame. Tosta noin osutaan parhaimmillaan jopa 4 viholliseen. Noin. Sitten. Tää mun iso kaveri. Käy tän kimppuun. Ja sä hakkaat tätä jälkijunassa tulevaa. Tai itse asiassa voit yrittää kaataa se. Kyllä ne tulee aika hyvin osuun, mutta niin osu myös mun pelho. Hitto kun tällä ei oo se, kun onhan tällä Second Wind, mutta miksi se pystyy käyttämään sitä? No, Minor's Missiles. Toivottavasti mä saisin tämän High Priestessin hengiltä. Tää on paha vastus. Ja sä hyökkäät nyt tämän kimppuun. Ja sä pysäytät tämän kaverin tästä. Ei kun itse asiassa oot taistelemassa nyt tän kanssa, mieluummin tähän. Näitä pysäytyksiä on itse asiassa 4 jäljellä, niin... Pitäis käyttää ehkä useammin. Terkeästi tällä mun papilla on kyllä parhaat loitsut... ...puolustuskannalta. Lähdetään taas vielä... ...tommonen... ...Holy Radiance päällä.
Nyt se High Priestess on melkein kuollut. Katsotaas, te tappelette nyt siinä. Mikäs tää Crucible of the Soul on? Rains burn damage as endurance. Kokeilla. Ai ai. Äkkiä second wind. Jes, kerkes laittaa, mutta saman tien tuli uutta osumaa. Hitto viekö. Heitäs uudelleen stakki. Tähän tyyppiin. Enää mun kaksi soturia saa nyt hakata tän tästä. Ei hitto, siinä meni mun priisti nyttä. Arkeen assault. Vaikka tähän kohtaan. Mutta kun joku parantaa noita koko ajan. Tässä pitää olla nopea. Tohon noin nyt. Polta se! Ei oman kautta. Täällä nyt on melkein hengiltä tää yksi, mutta... Oliko sulla mitään kivaa? No, sä heidät nää Raimer summonit nyt tänne ja... auttamaan tämän tappamisessa. Viru vielä tulee oikeasti parantaa. Nyt toi luudanko tulikin tosi hyvin jää saamaan. Mitäs sitten? Leon Hans. Mistä tässä on nyt semmonen kasa, että mä en tiedä oikein mitä mä tekisin. Siinä on enää yksi jäljellä. Jee, nyt tuntuu voitolta. Vaikka tiukkaa se oli tälläkin kertaa. Onks täällä vielä jotain? Aivan järkyttävä määrä tavaraa. Kyllä. Näin voi todeta. Tää tuli ihan julmetusti rahaa. Siellä on vieläkin jotain Paladin of Perathia. No, mä teen taktiset ja heitän tohon uuden savein, koska toi taistelu oli sen verran sitkeä. Terve! Tästä nyt mulla on yksi tommonen Fan of Flames vielä jäljellä. Mut niin se on vaan tommonen lyhyt kantama. No, katsotaan. Eritän tosta vaan kaikki sun kimppuun. Tää on kuitenkin positiivista pelissä, että nää mun hahmot, silloin kun mä niitä itse ohjaan, niin nekin osaa itse käyttää näitä parhaita kykyjä. Niin kuin tuossa äsken tää mun 108-108 etulinjan taistelija, niin heitti ton Frenchin päälle. Tässä on muuten plate armori, hyvä kypärä ja rahaa. Siitä sai joku jonkun paremman tota. Kine. Tää on plate armori 12 ja kypärä on full helm. No, annetaan se tälle kaverille ja... En tiedä, onko tällä jotain armor-vaikutusta, mutta antaa nyt olla kuitenkin. Mutta tuolla on näköjään tommonen hattu, jolla on muita parempia ominaisuuksia. Plate armor. Kannattaisiko mua antaa se tälle velholle?
Siinä on vaan just se, että recovery speed on laskee ikävästi. Mitäs sulla? No okei, sulla on 12 armoria. Mä en pitti noille velhoille antaa tota kilpeä, kun se... Ei kilpeä, kun siis parempaa haaniskaa, kun se heikentää niitä ominaisuuksia. No sä voit ottaa tämmösen plate armorin. Semmosta ihan sekunti mä katon tästä yhden jutun. Mado ei pääs yhtään facepalmailla siellä, tuu kattomaan striimiä. Jees, no ei pakaa sinne sen ihmeempää. Kohta voidaan haastaa myös sen linnan pihalla oleva porukka. Pengotaan nyt tää sali ensin. Näyttää jonkun sortin ruokasalilta. No, tää tavaroiden poimiminen saisi olla jollain tavalla helpompaa kuin... Tuosta päästään takaisin yläkertaan. Oliko täällä mitään muuta? No Keep Kitchenhän tää on. Joo, eikä siinä. Mennään takaisin yläkertaan. Aluksi rupes maistumaan kyllä puulta tää peli, mutta... kyllä tää pikkuhiljaa, kun tästä mekaniikasta pääsee jyvälle, niin... On ihan kiehtova tapaus. Mä itse asiassa aina tämän tyyppisistä peleistä katon aina yhdeltä sivustolta, missä semmoinen kuin howlongtobeat.com, niin siellä annetaan arvio jokaisen pelin tota kestävyydestä, miten pitkä tarina niissä on, niin tästä sanottiin, että semmoinen 37,5 tuntia. Alright, ollaan näköjään ulkona linnan pihalla. Tuot löytyy rahaa. Mennäpähän sneakimmin. Tää on kuitenkin ihan uutta aluetta. Hetkinen, mikä siinä on? Hidden object found, Durance. Okei. Something over there. Tää on hyödyllistä, kun yhdellä tyypillä on tämmönen taito, että se pystyy niinku huomaamaan myös tämmöiset piilotetut jutut, niin siitä on kovasti hyötyä. Mikä Frog Helm? Mikä? Mä sain 2 Bloodstonea. Hyvä, hyvä. Potion of Iron Skin. Kuulostaa hyvältä. Mä voisin laittaa ton inventoriin. Mihin se nyt taas meni? Mikä spirits? Konstituutionin plus 1 5 minuutin ajaksi. Aika jäis. Tästä tosiaan pystyy näitä tavaroita laittamaan vyölle ja käyttämään taistelun aikana, mutta sitäkään on vielä opetellut. Tossa on toi Iron Skin. No sen voisi heittää jollekin, vaikka sulle. Sä oot aina kohteena siellä. Tää helttitilanne ei ole vaan nyt tällä hetkellä hirveän hyvä, että... Tästä pääsee näköjään linnan pihallekin, niin... Taisteluita olisi kuitenkin edessä vielä. Ei kun mitä mä höpötän. Eihän täällä ole kun... Ei oo mitään.
On kiva, kun täältä voisi poukata näitä vartijoita jollain katapultilla kalloon. No, sit vaan takaisin. Sitten ollaan tässä. Mä vaan sanoin, että mun pitää kiertää se hillitön reitti takas sinne linnan pihalle, kun ja siinä on taas jotain ruokatarvikkeita. Muistaaks mä reitin? Tosta pääsin ainakin tonne Dungeon Cryptsiin. Morjasta, Vikko. Huomenta, huomenta. Oli pakko ottaa tossa päikkärit ennen striimiä, kun väsytti niin turkaisesti, tuli nukuttua pikkasen huonosti viime yönä. Mut joo, mä nyt kierrän täältä dungeonin kautta tonne linnan pihalle, niin katsotaan sen jälkeen. Sen jälkeen, miten tää etenee. Hetkinen, oliko se nyt tästä näin jo? Ei. No, täältä ainakin pääsee. Joo, tuli siinä pikkasen syötyä, niin aina sen jälkeen nukuttaa mukavasti. Kuumaa teetä vaan ja paljon antioksidantteja, niin eiköhän se flunssa sitä parane. Vähennetään tätä turhan juoksun määrää. Mä teen tuohon portille savein, niin mennään sitten haastamaan sitä sisäpihan porukkaa. Tästä portilta on jo ajat sitten teurastettu ne ensimmäiset vartijat, joista yksi vielä uhos, että noi tuolla sisällä ei ole niin kilttejä kuin minä. Mut pitää nyt pikkasen miettiä tätä muodostelmaa. Tää on ihan ok, että kana on tuolla taustalla, mutta jos nämä muut olisi tälleen etulinjassa ja tää priisti heittäisi sitten spelliä näille muille täältä takaa. Täällä on kuitenkin semmoset spellit, mitkä ei vahingoita muita, mutta tää pitää olla etulinjassa, koska muuten ne osuu ne spellit muihinkin. No kokeillaan. Light, siinä näkyy archeri. No ne ei ole aina hirveän kivoja vastuksia, kun kaukaa ampuvat. Ja mä veikkaan, että tää ei nyt ihan näillä helteillä onnistu, mutta koitetaan nyt pikkasen punaa taktiikkaa tähän. Nonni. Taistelu käyntiin. Kyllä. Steltti menee aina automaattisesti pois, kun taistelu käynnistyy. Okei, sä aloitat. Ai niin.
Mä unohdin, että mä en ole edes levännyt näillä loitsuilla, siis tota hahmoilla. Mulla ei ole näillä juuri ollenkaan loitsuja. Että semmoista. Katsotaas, no sulla on ainakin toi Divine Mark. Pistetään tosta noita vartijoita kylmäksi ja sen jälkeen pystykään tämä pistää useampaa niinku loitsua jonoon. Ei se aina korvaa ton edellisen. Eli otetaan tosta nyt eka toi Divine Markki suhun ja Barbaric Yell. Mitäs sä teet? Sä yrität kumota vaikka tän seuraavan kun tuoltakin lähestyy joku. No kai tää käy varmaan kimppuun. Ja siinäpä nyt toistaiseksi onkin. Fine Estoc, nyrkit, tai sitten tää ihme haulikko. Ainakin siltä se näyttää. Ja sit sä laitat Flames of Devotionin tähän hahmoon. Kyllä siinä vartijatkin otti osuvaa, ei siinä. Katsotaas pikkasen lähempää. Sä oot tämä tyyppi. Ja laita uusi Flames of Devotion tähän kaveriin. Sulla on siinä matsi. Ja Frenchi päälle. Ups. Nyt se on päällä. Sä oot just menossa aktivoimaan tota loitsua. Tää menee tälleen tosi typerästi suurin piirtein kuva kerrallaan kun näitä. Mut Holy Radiance on ihan ehdoton. Koska se parantaa kaikkien enduranceen hetkellisesti. Älä nyt hemmetti kolahda. Sit laitat holdin päälle. Täällä muuten kun näkyy näitä kettinkejä on punaista ja vihreitä, niin se tarkoittaa, että tässä on esimerkiksi taistelu näitten kahden välillä, koska näkyy näitä ketjuja. Tää on kyllä tosi paha, kun tuolla on noin artserit taustalla, ne pitäisi kyllä ihan ensimmäiseksi polttaa. Hetkinen, sä oot nyt tässä. Sä voisit itse asiassa mennä tänne nyt näitä haastamaan, vaikka tossa onkin taistelu päällä. Sä tarvit ihan ehdottomasti Endurance, mutta kun ei enää loitsujakaan jäljellä, niin ei tässä hirveästi ole tehtävissä. Onnistu kaatamaan, mutta nyt siellä on jo yksi meikäläinen nurin. Onko sulla mitään kivaa enää muuta kuin tämä? Halttia tohon tyyppiin. No, katsotaan nyt miten tää tilanne etenee. Tää hirveän lupaavalta näytä. Spellit jo käytetty.
Sillä pitää ottaa uusi. Enää varten hirveästi stamakea ottanut. No jousiampujat on kyllä pirullisia, että mä yritän ehkä semmoista taktiikkaa, että mä kiertän tosta niinku stelttinä pari tyyppiä tuolta reunalta ja yrittää käydä knokkaamassa ne jousiampujat heti, koska ne tuskin kestää hirveästi. Ja mä muuten unohdin senkin, että tällä mun yhdellä hahmolla on olisi ollut nää luurangot. Se siitä porukasta. Tää ensin palautella kyvyt ennen kuin käy matsaamaan. Ja pystyn kuitenkin niitä leirintätarpeita ostamaan uudestaan sieltä yhden kylän majatalosta. Tietysti parempi, jos mä kävisin siellä lepäämässä ja saisin rest-bonukset tähän taisteluun. Jees. Pitääpä kurkata, mulla on oikeastaan itse asiassa nää vaan yksetti näitä lentäjuttuja. Mä taidan tehdä niin, että käväsin siellä kylässä, niin mä saan ne bonukset. Ja kun täällä on erinäistä vammaa mun taistelijoilla, niin saan nekin parannettua sinne samalla. Tässä nyt tulee tämmönen latauksien sarja, mutta parempi näin kuin hakata päätä seinää tuntikausia ja yrittää selvitä. Tää reitti on tullut mentyä niin monta kertaa, että tästä majatalosta ei voi erehtyä. Mullahan on 7 tyyppiä tässä kaiken kaikkiaan värvättynä, mutta 6 on maksimi, mitä pystyy kuljettamaan mukana. Well met, friend. Jaha, se taas vaihteeksi mun kuulokessamme. Mut katsotaan, mä myyn tälle nyt ensiksi näitä mun turhia tavaroita pois. Vaikka tässä nyt rahasta on pulaa, mutta mail armor, noi tota ihan vielä heitetä pois. Cape of Withdrawal. Just. Tai no, mä tein tän sitten tota streamin ulkopuolella, koska on se tylsää kattoo, kun mä näitä vaan säädän tässä. Treidataan tosta nyt pikku nippu pois ja olisi mulla näköjään siellä level 2 adventure tarjolla, mutta mieluummin menen tuolla
kolmoslevelin porukalla. Eli otetaan tää Labor and Rest, siitä on enemmän hyötyä kokonaisvaltaisesti. Gods keep you. Haluan ostaa tältä tota. Hetki pieni. No. Mun tänne pitänyt tulla. Kauppa. Ja jos mikä ryhmä se oli, kun noin leirintätarpeet. Täpä käydä nää läpi. No ei ainakaan tässä valikossa. Hei, siellä olisi Potion of Minor Endurance. Näitä mä voisin itse asiassa ostaa, vaikka ne maksaa aika paljon. Kun niitä saa kuitenkin 5 kappaletta. Mistä hitosta täältä löytyy ne leirintätarpeet? Niitä ainakin viime kerralla myynnissä. Täällä on kaikki näkin, mitkä mä oon myynyt. Ei oo sielläkään. Onks ne mukaan aseitten joukossa? Eikö? Aika jännä, viimeksi niitä oli kyllä myynnissä. Ei ku tossa! Yhtään huomannut. Kiitos. Ja sitten treidi. Ja tää palautetaan kauppiaalle. No. Huomattavasti valmiimpana taistelua. Tässä pystyy itse asiassa tän majatalon ovella vielä muokkaamaan tätä mun. Mut mieluummin mä pidän noin 2 kaukutaistelijaa plus sitten 4 meleen jätkää mukana. Että toi on vähän semmonen kumpaakin osittain, joka mulla on tuolla säilössä. Sitten katsotaan, miten käy. En tiedä sitten, kun tässä aina ilmoitetaan näistä matkustusajoista, niin kuin tossakin 14 tuntia, niin joku mainitsi tuolla, kun huvikseen katsoin YouTubesta yhden tätä koskevan videon, niin joku sanoi, että se, nämä hahmot kun väsyy, niin niille tulee jonkunlaisia negatiivisia attribuutteja tuohon taisteluun. Jees, perillä ollaan ja katsotaan, mä otan tosta yhden soturin, joka nyt sniikkaa tänne sisään. Ah, tossa on vartija, en mä sitten pääsekään kiertämään noitten jouskarityyppien kimppuun. Tässä pitää jollain muulla tavalla taktikoida. Tämä muodostelma on nyt mun mielestä kyllä ihan jees. Ei kun niin, tää on nyt taas nollaantunut, kun mä en sitä tallentanut viimeksi. T-
Tää liideri pitää olla tässä keskellä, mutta peli näköjään suosittaa mulle tällaista. Aika mielenkiintoista. No. Tää jotain keksii. And what does the flame reveal? Right regard, joo. Sä nyt ekaks laitat tänne. Otetaan vaikka näitä minor missaileja. Love. Siitä alkoi se taistelu. Mutta tää voi olla kyllä kieltämättä pikkasen haastava, koska tässä sillan alla ei meinaa nähdä mitään. Sieltä tuli vaan kaveri online. Frenchyä päälle. Ja sä voisit jähmettää tämän kaverin tähän. Nyt sieltä tulee porukkaa aivan saakelisti. Sitten laitetaan tää Fan of Flames. Näiden syöksyviä vartijoiden niskaa. Noin. Ja saman aikaan sä meet sitten, missä ne artselit muuten on? Tossa on ainakin yksi. Sä meet tän kimppuun. Tää vartija ei tässä nyt pysty liikkumaan hetkeen. Se on nyt aktiivisena, joo. Divine Mark. No. Heitetään hetkeksi paussi pois päältä. Tuo tuli oli ihan hyvä. Tätä maittia voisi laittaa vähän lisää. No. Vittu kun tää priisti on aina heti kohteena täällä. Sä pysäytät nyt tän vihollisen. Ai ai ai. Rolling Flame lähtee nyt sitten hetkinä. Tosta. Eihän siitä tuu mitään. Semmosta. No, pitää suunnitella vähän uudestaan. Tää nyt näyttää menevän niin mäkeä, että uusiks vaan. Ensinnäkin tuon sillan alta, kun ei näe mitään. Mieleen tuli, että toiseksi mä... Voi olla muuten, että on toinen reitti mahdollinen. Tuli just mieleen tässä. Koska tuohon linnan pihalle, jos meet, niin siinä on niin avointa maastoa, viholliset pääsee monelta suunnalta ja sen sillan kaiteen vuoksi ei näe mitään. Niin parempi kiertää sieltä vasemmalta, mistä mentiin aikaisemminkin. Koska silloin päästään pikkaisen pujahtamaan niin kuin selkään ja vihollista ei pääse rynnimään päälle niin isolla porukalla. Tämä on just huono homma, että jos mä laitan tuon yhden loitsijan etu linjaa, niin se on heti osumaa ottamassa, että mutta täältä jos kiertäisi, niin
Katsotaan miten menee. No joo, kerätty jo tosta telineestä. Siinä on heti yksi vartija. Ja kun musta tuntuu, että täältä muurien päällekin olevat vartijat käy silloin kimppuun, kun menee tosta linnan pihalta, että se ei ole se paras lähtökohta. Noin. Sitten. No, mä en vielä tuhlaa näitä mun kertakäyttöloitsuja tässä. Paitsi näitä haltteja on monta. Sellainen laitetaan tähän kaveriin ja siitä vaan taistelun pyörimään. Aina tuleehan sieltä muutkin tietysti. Herätys. Kaikki nyt. Tän kimppuun. Paitsi sinä oot nyt taistelet kuitenkin tämän kanssa, kun oot jo siinä läsnä. Nyt tarvii mun priestiä ja Holy Radiancea. Juman kautta, kun se murjoo tota mun. Ei hitto, kun tulee osumaan oikeasti. Nyt sieltä joku melkein kaatu. Se on vaan just hankala, että jos tää mun yksi velho kaatuu, niin silloin ne kaikkein parhaimmat hyökkäysloitsut. Päädytääs tällainen. Ei hitto soikaa. Sinäkin pirun ja Oskarin mulkku siellä taustalla. Sut lapannutetaan siihen, jos mahdollista. Piru viekö oikeasti pahoja. Siitä oikeasti. Ei kaatu. No niin, osuvana. Hyvä. Sitten se pilun jouskari siellä. Sillä tavalla. Voi hitto oikeasti. Kun ajattelee, että kaksi vartijaa saa jo tommosen hässäkään aikaan, niin jaha, täällä on taas tämmönen kasa kaiken näköistä, että aloitin health-tilanne huolestuttaa. Ja kun tässä on tosiaan, tällä priestillä on healthi
loitsu, mutta sitä ei pysty käyttämään kuin taisteluaikana vai? En ole kyllä varma, että onko tämä nyt vain pelkästään enduranceen vai pystyykö sillä helttiäkin palauttamaan. Pitääpä kokeilla tämmöistä, että otetaan toi aloitti tosta. Inventoria. Onko mulla täällä mitään, mikä palauttaa helttiä, jos sitä syö? Vetä sen maitoa siitä. No ei se paljon nostanut. Mead. Ei, eihän sen heltti nousu ainakaan tosta yhtään. Mitä silverlus? Tää menee tänne sanktuariin, missä mä oon käynyt jo. Toisaalta kun mä ostin ne leirintätarpeet täyteen, niin voisin tässä pikkunokoset vetää. Väällä vaan sanoi, että täältä ei pääse tonne linnan pihalle, voi hitto. Ei siltä näytä, joo. Voi saakeli. Rydrex Hold ja Sanctuary. No Sanctuaryssa mä oon ainakin ollut. Vau, wow, siellä on Rydrex Guard ja Archer taas. Mahdollisimman veemäinen yhdistelmä. No, kokeillaan. No niin, nyt taistelu voi alkaa mun kuulokevaihteeksi sammu. Heitetään tosta tommonen Rolling Flame. Ah, mut siellä on nyt omia tiellä. Ei vielä. Sneakki päälle. Sä meet tähän etulinjaan nyt noin. Ja nyt ne olisi molemmat tuossa linjalla. Sillä tavalla. Ja nyt aloitin menee tänne taustalle piiloon. Onneksi noi ei tule tuolta, ainakin oletan näin. Sä heität nyt tämmösen haltin. Ei vielä pysty, mut pikku pätkä eteenpäin ja... No, paussi, paussi. Voi hito aloitin oikeasti. Pysäytys, ei hitto, sieltä tulee semmonen kasa taas, että mitään tolkkua. Kerkespä toi aloitin nyt jotain tehdä, että se kärvensi näitä vihollisia tossa, mutta... Piru viekää oikeasti. Sä laitet ainakin. Hei friendsiä, kun barbarik jäällä.
Primeri ei ole vielä mahdollinen. Joo, vaikka tuon etulinjan tai... Voi hitto oikeasti. Sä lyöt nyt ton. Noin. Toivottavasti nää pelästyis. Vai että low endurance? No hitto. Knocked out. Juuri näin. Interrupted, just näin. Käytän nyt sitä. No ei hitto vieläkään. Itseasiassa aika hyvä, että vielä ei pääse kaksi kerrallaan kimppuun, mutta ei tämä nyt silti hirveän hyvä. Kaksi taistelijaa, ei kun kolme taistelijaa on nurin ja... Tässä aika huvittavan näköistä, kun... Mä oon aina nää luurangot. Vittu kun mä en muista. Nyt mulla on 4 luurankoa apuna. Missä täällä on se... Tämä kaveri. Se on joutunut skeletonit. Käykää nyt tuohon kippuun. Ettehän te pääse sieltä taustasta, just näin. Flames of Devotion. Mitähän tää tekee? No niin, luurangot, antakaa palaa. Low health, kipiä. Flames of Devotion. Lyö luuran kanssa. Ai ai, siinä taisi mennä. No.
Harmillisen vähän. Ei sinne jäänyt kuin tota yksi. Täysheltillä ja loput on tolleen ihan minimissä. Ei kun onhan siellä vielä kaksi täydellä heltillä. Joo, on kyllä haastava. Haastava kohta. Eli tää linnaa niin vaan valloteta. Mut joo, aika hitaastihan tää nyt tuntuu etenevän, kun nää taistelutkin on tämmösiä. Mut se nyt on tää vuoropohjaisen pelin idea, että pitää keksiä aina sopivia taktiikoita, opetella käyttämään tiettyjä juttuja. Ja toi nyt oli selkeästi kuitenkin oikea reitti, että tuo linnan pihalle meneminen on silkkaa itsemurha. Tuolta ei nyt ekaksi tullut kuin ne kaksi. Yksi jouskari ja yksi vartija, mutta sen jälkeen niitä tulikin jo iso kasa päällä. Ja tonkin kun aina muistaisi, että ne luurangot pystyy tosiaan loitsimaan vasta sen jälkeen, kun taistelu on ollut kaiken kaikkiaan 15 sekuntia päällä, niin ne kun heittäisi sinne vihollisten taakse mätkimään, niin se on taas pikkasen hengähdysaikaa näille muille. Mä itse asiassa katson tässä välissä, että pystyks mä parantamaan näitten mun taistelijoiden aseita. Tästä mä oon koittanut rakentaa tämmöstä isoa mörssäriä, joka täältä kun klikkaa kolmiota aseen kohdalla, niin ottaa enchant. Ja sit voi lisätä joko damagea tai tarkkuutta, mutta tossa on, jos näkyy punainen teksti, niin se tarkoittaa, että joo, että ei ole tarpeeksi taitoa rakentaa sitä. Tai sitten just, että ei ole tarpeeksi raaka-aineita sen valmistamiseen. Katsoin, onko mulla kaikilla tämä sama juttu. Tälle mä haluaisin kyllä mieluummin vielä paremman aseen. Secondary damage, no siinä on jo Burning Lash. Ei näitä pysty oikein mitään lisäämään. Harmi. Onko se joku parempi asehittu, kun tää Sabre on vaan 15-22, niin ei se kuulosta oikein yhtään miltään. Olisi tossa tommonen Great Swordi, mutta se on kahden käden ja mieluummin olisi kilven kanssa sitten riehumassa. Toisaalta, että jos otan kilven pois, niin tarkkuus olisi parempi. Haariskat näillä on ihan hyvällä mallilla. Pitäisi ehkä opetella noita quick itemeja käyttämään, koska minor endurance, minor regeneration. Täällä on, tätä mä oon miettinyt, että kun mulla on tämmönen öljyjuttu, niin ruoanlaitto on pääasiassa, mutta voisiko tällä luoda vaikka joku semmoisen tulimeren tonne vihollisten sekaan, niin se on aika kova juttu. Mikäs tääkin itse asiassa on? No mä tarvis lorea enemmän. No right, mut takas linnaan vaan. Jos mä nyt kerran vielä yritän ja sitten jatketaan joku toinen kerta. Past mode pois, niikki päälle ja mä en muista, oliko täällä ylhäällä vihollisia. Ei näköjään enää.
tässä oli heti jouskari. No katsotaas. Sä lähet nyt saman tien. Tän vartijan kimppuun. Sä menet taustatueksi. Tai itseasiassa voisit yrittää knokata sen nurin. Divine Mark. Päästiin yhdestä aika helposti eroon. Hetkinen, onks tää nyt archeri? Joo. Eli sä voisit mennä hakkaamaan sitä. Tällä. Pysäytetään tää lähellä oleva. Jumman kautta. Julmetun kestävä toi yks paskiainen. Neljä prosenttia. Hyvin osu. Sitten apuja. Juuri näin. Nyt tekee mulle hyvää damakea tää mun iso mörssäni, ainakin näihin jouskarityyppeihin. Täältä taas tavarapaljous kantoon. Jees. Paremmin se meni kuin viimeksi. Sitten tän. Tässä ei ole hirveästi liikkumatilaa. Mut en tiedä, olisiko se just hyvä taktiikka, että porukka odottaisi täällä. Tässä ei ole hirveästi itselläkään tilaa. Mäpäs koitan, jos mä laitan nämä mun taistelijat silleen. Laitan tuohon kakkosformaatille, että mä sekoitan näitä. Hetkinen, eturivissä on nyt nämä. Sä menet tuohon taustalle parantamaan. Sä ammut niitä tästä taustalta ja mun kolmas etullinen taistelija. Katsotaan, miten ne ryhmittyy. No joo, ehkä ihan ok. Just näin. Nyt sitten, hetkinen. Sä oot tässä. Sulla ei mitä. Oi. Te. Joo, vaihtaaks mun kuuloke meni mykäks. Niin, näitten pitäis olla tämän ja tän pelhon vähän eri paikoissa. Te saattele. No ei se nyt niin paljon voi sattua hitto viekö, että jos mä tästä taustalta. Viskaan tämmösen Rolling Flamein tänne alas. Sitten kun tuot tulee oikeasti koko porukka sen jälkeen niska. No mut tää vartija nyt saa ainakin maistiaista tästä. Lavaru, be on sick! Watch it with that! No paskat ei sen osunut. Mä vaan raapas tota mun omaa taistelijaa.
aloit heittää nyt. No, katsotaan miten ne viholliset ryhmittää. Ei. Tosta osutaan aika moneen, mut harapastaan samalla kyllä omaakin kaveria. Mut sä voit sitten huolehtia... Ja vaan tämä. Voi heittää... Tälle lisää enduranceja. No kyllä se ihan hyvin osu. Paitsi että... Vaarustaan nuo artsenit tuolla taustalla. Luuranko ei voi vielä laittaa. Vieliset kiertää mun tyyppiä selkään. Joo, pitää keksiä jotain parempaa tähän ensi kertaa varten. Mut kiitoksia katselijoille, jotka olette mukana, niin pitää tätä pelimekaniikkaa vielä hioa tässä ja opetella, kun normaalitasollakin meinaa tulla pataan. Mutta huomenna sitten Destiny 2, jos on kiinnostuneita katsomaan sitä. Nyt mukavaa illan jatkoa ja morjesta kaikille.